No niin, viime videolla puhetta siitä, että onko Jumala olemassa ja onko meillä elävä Jumala. Ja samoin sitä Jumalan tekemästä pelastussuunnitelmasta ihmisille. Ja Raamattuhan kertoo siihen liittyen tämmöisestä kuin uudellisesti syntymisestä. Ja minä ajattelin katsoa muutamia kohti, että mikä tarkoittaa silloin, kun ihminen uudesti syntyy. Ja aloitetaan tuosta semmoinen kuin Johannes 3. Ja tässä on otsakkeena Jeesus ja Nikodemus. Fariseusten joukossa oli Nikodemus-niminen mies, yksi juutalaisten hallitusmiehistä. Hän tuli Jeesuksen luo yöllä ja sanoi hänelle, Rappi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Eihän kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Jeesus vastasi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus kysyi, kuinka ihminen voi vanhana syntyä, eikä hän voi mennä takaisin äitinsä kohtuun ja syntyä uudestaan. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, hän ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mikä lihasta on syntynyt, on liha, ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanoin sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Joo, tässä tämäkin Nikodemus kyselee sitä, että kuinka ihminen voi vanhana syntyä niin kuin uudestaan, mutta tässähän tarkoitetaan niin kuin Raamatussa sitä uudesti syntymisellä, niin, eli ihminen mieleltään syntyy uudelleen. Ja tässä oikeastaan hyvin on kerrottu tässä Efesolaiskirje luku 4, siitä otan tuon ja 22, niin hyvästi kertoo tästä, mitä tämä tarkoittaa tämä uudesti syntyminen, eli teidän tulee hylätä vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmelee itsensä seuratessa petollisia himoja. Uudistua hengeltänne ja mieleltänne, pukea yllenne uusi ihminen, joka on luotu Jumalan kuvan mukaisesti, totuuden, vanhurskauteen ja pyhyyteen. Pankaa sentäsen pois valhe ja puhukaa lähimmäisenne kanssa totta, sillä me olemme toinen toistemme jäseniä. Vihastukaa, mutta älkää tehkö syntiä. Älköön aurinko laskiko vihanne yli. Älkää antako tilaa paholaiselle, joka on varastanut, älköön enää varastako, vaan pikemminkin tehköön työtä ahkeroiden käsillään sitä, mikä on hyvää, niin että hänellä olisi antaa tarvitsevalle. Älköön suustanne lähtekö mitään sopimatonta puhetta, vaan ainoastaan sellaista, mikä on hyvää, tarpeellista ja rakentavaa, mieluista niille, jotka kuulevat. Älkää tehkö murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on annettu teille sineetiksi lunastuksen päivää varten. Kaikki katkeruus, kiukku, viha, huuto, herjääminen ja kaikenlainen pahuus olkoon pois teistä. Olkaa toisenne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä ja antakaa toisenne anteeksi, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa antanut teille anteeksi. Eli Jumala antoi meille meidän omat tekemät synnit anteeksi, niin meidän pitäisi antaa sitten niin kuin ihmisille kanssa. Heidän pahat tekoomme anteeksi. Tässä jatkuu vähän sama aihe. Kolossalaiskirjassa kerrottaa, että vanha ja uusi elämä. Jos siis teidät on herätetty yhdessä Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, missä Kristus istuu Jumalan oikealla puolella. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, älkää siihen, mikä on maan päällä. Tähän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätketty Jumalassa. Kun Kristus teidän elämänne ilmestyy, silloin tekin ilmestytte hänen kanssaan kirkkaudessa. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, pahahimo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta. Niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomuuden lapsia. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Pankaa nyt tekin poistamaan kaikki vihaa, kiivastuminen, pahuus, pilkka, häpeämätön puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne. Olettehan riisuneet pois vanhan ihmisen tekoineen ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Tässä vielä sitten vähän eteenpäin, kun mennään, niin Pietarin kirje 4. Tässä sanotaan kanssa elämänmuutoksesta. Koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, ottakaa tekin aseeksenne samaa mieli, sillä se, joka on kärsinyt lihassa, on lakannut synnistä. Ette enää eläisi tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen, vaan Jumalan tahdon mukaan.
Riittäähän, että menneen ajan olette noudattaneet pakanojen tahtoa ja eläneet irstaudessa, himoissa, juopottelussa, mässäilyssä, juomingeissa, kauheassa epäjumalien palveluksessa, palvelimisessa. Nyt he odottuvat sitä, että juokse heidän mukanaan samaan riettauten tulvaan ja rienaavat. Mutta heidän on tehtävää tili hänelle, joka on valmis tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Eli tässä just kerrotaan se, että kun me ollaan jo ihan tarpeeksi eletty siinä juopottelussa ja mässäilyssä ja kaikessa irstaudessa, niin nyt kun ollaan tultu tänne tuntemaan Jumala, niin että nyt tehdään se loppu tälle ja tehdään parannus siinä syntielämässä. Ja ihan senkin takia, totta kai Jumalan tahto ja näin, mutta että muut ihmiset, kun ne näkyy sen, että nyt mä en lähdekään vaikka juopottelemaan ennen tai vaikka ei kirjolle puhuessa, niin ne ihmiset näkyy, että tässä on tapahtunut joku muutos elämässä. Ja sillä tavoin, niin kun me voidaan tavallaan evankeliumia kertoa ihmisille ihan sillä oman elämän muutoksella. Tämä nyt on joku tapahtunut tässä ihmisessä, kun se ennen vaikka viikonloppuisin ryypiskeli ja muuta, mutta nyt se ei lähdekään enää näihin mukaan. Sitten on tämmöinen, kun ensimmäisessä Johanneksen kirjassa on kohta, että älkää rakastako maailmaa, älkää sitä, mikä maailmassa on. Jos joku rakastaa maailmaa, isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä on maailmassa, lihanhimo, silmien halu ja elämän korskeus, se ei ole isästä, vaan maailmasta. Maailma katoaa himoinen, mutta joka tekee Jumalan tahdon, pysyy iäti. Eli tämä ei tarkoita ihan sitä, että niin kun me jouduttaa elämään tässä elämästä käyvä koulua ja käyvät töissä ja se joutuu monenlaisia ongelmia. Ihan, mutta tässä ajatuksena on se, että niin kun, jos joku rakastaa maailmaa, eli jos meidän ajatus lähtee siihen, että me unohdetaan vaikka Raamatun lukuun ja rukkoon ja ylipäätään, että Jumala unohdetaan, vaan tavallaan sen tilan valtoon joku vaikka harrastus, niin sitä tällä tarkoitetta, että älkää rakastako maailmaa, sillä maailma katoaa himoinen, mutta joka tekee Jumalan tahdon pysyy iäti. Eli me ollaan matkalla sinne iankaikkiseen elämään. Ja tämä maallinen elämä on vain semmoinen välivaihe tavallaan. Että vaikka se tuntuukin, että joudutaan päivä kerrallaan se elämään, mutta joka tapauksessa ei mennä liian paljon tähän maailman himmoihin. Ja just vaikka joku harrastushan voipi olla tämmöinen, että miksi ei vaikka joku työ. Tai ihan vaikka joku telekkarisarja, se viipi kaiken ajan uskon elämältä. Niin sitä tässä halutaan sanoa, että tämä kaikki maailma katoaa joskus himoinen, mutta että Jumalan niin ikuisuus alkaa sitten, kun meistä aika loppuu. Sitten tähän vielä haluan ottaa muutaman kohan. Tässä on tämmöinen kuin usko ja teot. Niin tässä sanotaan näin, että Jaakobin kirjeessä luku 2 ja 14. Veljeni, mitä hyötyä siitä on, jos joku sanoo, että hänellä on usko, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kai usko voi pelastaa häntä. Jos veli tai sisar on vailla vaatteita tai jokapäiväistä ravintoa, joku tässä sanoo hänelle, mene rauhassa, lämmittele ja syö kylliksesi, mutta ei anna hänelle, mitä hänen ruumiinsa tarvitsee. Mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Joku ehkä sanoo, että sinulla on usko ja minulla teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teosti näytän sinulle uskon. Sinä uskot, että Jumala on yksi, sinä teet oikein. Riivaatkin uskovat ja vapisevat. Tahdotko tietää sinä turhanpäiväinen ihminen, että usko ilman tekoja on hyödytön? Eli tässä tarkoitetaan sitä, että kun uskova ihminen, niin sillä tavallaan ikään kuin vaaditaan tekoja. Eli jos joku veli tai sisar on vailla vaatteita joka päivästä ravintoa, niin se on ihan turha sanoa, että joo, menee rauhassa ja lämmittelee ja syö, että ei sinä mitään, mutta sitä on oikeasti autettava. Eli uskolla kyllä, siis pelkästään uskosta myös pelastuttaan sydämen uskolla, mutta myös sillä, että kun tässä maailmassa eletään ja ollaan, niin sinä vaaditaan tietynlaisia niin sanotusti hyviä tekoja. Eli jos koet, että joku lähimmäinen tai muu tarvii apua tai pyytää apua, niin ei saa tavallaan kylmettyä sitä sydäntä, vaan sitä pitäisi auttaa.
No sitten vielä tähän loppuun ottaisin tämmöisen, silloin kun Jeesus nousi taivaaseen ja se ilmestyi tuossa opetuslapsille, niin Jeesus antoi semmoisen lähetyskäskyn. Ja tämä käsky on voimassa tänäkin päivänä ja tämä kansa kuuluu niin kuin uskovan ihmisen elämään. Elikkä ne 11 opetuslasta menivät Galileaan sille vuorelle, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Kun he näkivät hänet ja kumartuivat palvomaan häntä, mutta muutamat epäilivät. Jeesus tuli heidän luokseen ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Eli lähtiessä Jeesus antoi tämän lähetyskäsky opetuslapsille. Ja tämä sama lähetyskäsky on myös meille, että me kerrotaan evankeliumi kaikille, kaikkiin maailman ääriin asti, että jokainen, joka on löytänyt tämän pelastuksen tien, niin sillä tavoin, että evankelioi ja kertoo sitä eteenpäin. Tähän loppuun haluan, tämä on minusta mukava kohta ja tämä on hyvä lopettuakin. Eli Matteuksen evankeliumissa luku 5 ja 14, tässä otsakkeena maan suoli ja maailman valo, niin tämä on tuosta 14 kohdasta, että te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä, eikä lamppua sytytä ja panna vakaan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekoonne ja ylisteivät isänne, joka on taivaassa. Joo, eli te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä, niin meidän pitäisi olla ihmisten seassa se maailmanvalo. Kaikki, jotka on Jumalan armossaan kuhtunut pelastukseen, niin tavallaan me voidaan niin kuin teoillakin osoittaa se oma uskomme, että ihmiset ehkä jopa kysyisivät, että miksi tämä ei vaikka suutu tai kiirrolle tai muuta. Ja sitä tarvetta olkaa maailmanvalona. Se, joka on ihminen, joka on tullut uskoon ja ottanut pelastuksen vastaan, niin ymmärtää, että mistä se on se pelastus tavallaan, että mikä on se ollut se toinen tuomio sitten, mistä on pelastettu. Niin meidän pitäisi rohkeasti vaan kertoa sitten muille ihmisille ja olla maailmassa sillä valona ihmisten seassa. Niin oikeastaan voisin tähän loppuun, mitä tuo jae 600 lukee uudestaan, niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekoonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa.